Elikkä tarkoituksena on puhua tämmöstä aiheesta taas kerran, kun havaintoretkillä Palmalle. Täällähän tulee varmaan toinen sangen samankaltainen esitys myöhemmin, tai ainakin näennäisesti samankaltainen. Mutta tässä on kyllä semmoinen suuri ero, että tämä reissu, mistä mä puhun, niin tää on osa suurempaa projektia. Tää on ison projektin yksi pieni osa. Ja tää on täysin visuaalihommia, elikkä matkustajat, minä ja Tuukkasen Markus, ja mulla oli kyllä perhekin mukana, mutta Markus ja mä suoritettiin havaintotoiminta, niin ollaan molemmat visuaalihavaitsijoita, eli me ei kuvata ollenkaan, ei kerta kaikkiaan osata kuvata, eikä halutakaan sen paremmin. Eli jos ei joku tiedä, niin mun nimeni on Riku Henriksson. Mä oon sangen pitkään touhunut tämän syvän taivaan havaitsemisen problematiikan parissa, eli aloitin havainnot 84 vuonna, rupesin piirtämään kohteita ja sain ensimmäisen kunnollisen putkeni silloin. Silloin, että siitä lähtien sitten olen miettinyt, että miten tämän homma voi tehdä pikkusen paremmin, nähdä vähän himmeempiä, vähän vaikeampia kohteita. Tästä varmaan voikin arvata, että mun forteeni on se, että mitä vaikeampi kohde, sitä enemmän se mua kiinnostaa. Eli mä en välttämättä hae semmosia elämyksiä, että vau, värejä, upea kohde, vaan haluan pikemminkin nähdä jotain, mitä kukaan ei ole nähnyt ikinä ennen. Ja muutaman kerran se on onnistunut. Olen onnistunut näkemään ensimmäisenä maailmassa muutamia juttuja, ja se on kyllä sykähdyttävä tunne joka kerta. Ja siihen suuntaan nyt tämä harrastus on tässä kehittynyt viime vuosina. Ja siihen itse asiassa liittyy tämä havaintoretkillä Palmalle, eli tämmöiseen projektiin, mitä mä oon pitkäaikaisen taistelutoverini kanssa, eli Markus Tuukkasen kanssa ollaan suoritettu tämmöistä projektia havaintopaikkojen etsintä. Eli yritetään etsiä tämmöistä ideaalista havaintopaikkaa, maailman parasta havaintopaikkaa, pitäen kuitenkin mielessä muutamia realiteetteja, jotka tässä ylempänä tässä ongelman asettelussa mainitaan, eli logistisesti sen paikan pitäisi olla kuitenkin saavutettavissa. Eli me hyväksytään se, että okei, epäilemättä Atacaman autiomaassa voi olla paremmat olosuhteet kuin La Palmalla esimerkiksi, mutta sinne on niin kovin vaikea päästä, liian kallista, hankalaa, paikalliset olosuhteet voi jossain hyvissä paikoissa olla hyvin heikot, niin kuin Turkki esimerkiksi on esimerkki tämmöistä paikasta, missä nykyään on hieman epäilyttävää länsimaisen ihmisen kuljettaa isoja putkia. Eli ollaan raakattu Turkkikin sen takia pois näistä havaintopaikkalista, kandidaattien listalta. No, me tehtiin joku vuosi sitten uuteen Meksikoon tämmöinen vastaava reissu. Mä kerroin Tampereen Sygnuksella viimeksi siitä reissusta. Ja nyt sitten oltiin heinäkuussa La Palmalla, mikä tietysti lähtökohtaisesti pitäisi olla sangen hyvä paikka. Niin kuin tiedätte varmaan kaikki, niin siellä on yhteispohjoismainen Notti-teleskooppi on siellä. Siellä on 4-metrinen Herschel-teleskooppi. Eli ammattitähtitieteilijät uskoo La Palmaa. Ja monien ammattitähtitieteilijöiden mukaan siellä on maailman paras sii. Eli se nimenomaan siiingissä pesee käytännössä kaikki muut havaintopaikat maailmassa. Eikä siinä läpinäkyvyydessäkään mitään moittimista ole, täytyy sanoa. Mutta tosiaan, yritettiin löytää vastaus tässä tällä reissulla tämmöisiin kysymyksiin, että kelpaisiko La Palma sijoituspaikaksi isolle kaukoputkelle? Ja kun mä sanon isolle kaukoputkelle, mä tarkoitan isoa kaukoputkea. Eli meillä on Tuukkasen kanssa sellainen ajatus, että kun löydetään sopiva paikka, niin sinne sijoitetaan pysyvästi jokin merkittävä instrumentti. Tuukkasella on tällä hetkellä 63 senttinen eli 25-tuumainen putki valmiina. Sain juuri itse viime viikolla sai siihen Skycat-seurannan kuntoon ja uuden fokuserin, joka on paljon tarkempi kuin ennen. Eli ensi vaiheessa ehkä tämmöinen instrumentti, 25-tuumainen, sijoitetaan sinne paikalle, mikä sitten joskus toivottavasti tulee löytyy. Ja sitten myöhäisemmässä vaiheessa niin ajatus on vielä vähän isompaa ja metristä sijoittaa sinne. Tämmöinen on myös työn alla tällä hetkellä. Valmistuu ensi kesänä todennäköisesti näillä näkymin. Siitä tulee sitten Suomen suurin kaukoputki. Joo, eli yritettiin vastata, että olisiko tämä La Palma hyvä paikka tämmöiselle. Sitten toisaalta haluttiin myös nähdä, että miten olosuhteet siellä vertautuu muihin huippupaikkoihin, uuteen Meksikoon, Arizonaan, Amerikassa on usein lukuisia hyviä paikkoja. Yleensä vakavat harrastajat sanoo, että Oregon olisi se ykkönen, mutta siellä me ei käyty katsomassa, että en pysty henkilökohtaisesti sanoa, että mikä on Oregonin tilanne. Eikö Oregonissa ole ihan järkyttävät sademäärät varsinkin aannikolla? Riippuu käsittääkö siitä, että kummalla puolella olet vuoristoa. Mutta joo, se on tietty aika siellä, se on se talvi, joka on kuiva. Että talvella on Oregonin star-paasio. Siinä oli Meksikossa, että kaikki aina vaikka ne vuosi on kuivia, niin siellä voi tulla vettä asiakkaan. Niin, no se Sonora, joo. Joo. La Palmalla itse asiassa on ihan käsittämätön selkeitten määrä. Se on yli 300 pitkälti vuodessa selkeitä öitä. Ja toisaalta siellä on pilvikaton yläpuolella. Eli toi havaintopaikka, missä me oltiin, niin se oli 900 metrin korkeudessa. Pilvikatto on siellä yleensä jopa 500 metriä. Eli siellä todellakin, niin kuin kuultiin Synnyksellä, jotka oli kuulemassa toista komeetan, Kirkkonummen komeetan retkeä,
tehneitä niin kertovat siitä, että miten siellä katsotaan alaspäin ja nähdään pilvet. Se on sangen outo tunne. Me ollaan niin ehdollistettu siihen, että kun me katsotaan ylöspäin, me nähdään pilvet siellä ylhäällä, mutta tosiaan Lapa-almalla se katsotaan alas, että pilvet on siellä alhaalla, 900 metrin korkeudesta. Ja mittailtiin sitten vähän sitä Lapa-alman tilannetta ja havaittiin. Oli tämmöinen ajatus, että valitaan tämmöinen olemassa oleva havaintopaikka, jossa infrastruktuuri löytyy valmiiksi. Me ei haluttu lähteä roudaan sitä 25 tuumasta putkeen sinne nyt, se olisi ollut sangen hankalaa. Joten valittiin tämmöinen Atho Star Campus, jossa oli kaikki valmiina. Siellä oli majoitus, siellä oli putket valmiina. Tämä paikka sijaitsee Lapa-almalla Las Trisiaksessa, eli se on siellä pohjoispuolella Lapa-almaa. Itse asiassa jos katsoo Notilta aika tavalla suoraan koilliseen, niin Las Trisias on siellä sitten 1400 metriä alempana. Ja se on se paras paikka Lapa-almalla. Eli tämä hosti siellä, Kai von Schraurot, saksalainen aatelismies, kertoi meille, että se osa Lapa-almaa on nimenomaan se paras. Itäpuoli on kuulemma surkea, siellä on enemmän pilviä, siellä on huonompi siingi, virtaukset on epäsuotuisemmat. Eli tämä pitäisi olla nimenomaan se paras paikka koko saarella. Jos vähän ylemmäksi pääsin, niin se olisi vielä parempi. Ja niinpä itse asiassa Kaila olikin tämmöinen suunnitelma, että oli valmistamassa uutta havaintokeskusta 1500 metrin korkeuteen. Se oli suoraan siitä Athoksen kampukselta, kun katsoi ylöspäin, niin siellä oli se paikka, mitä tulee sitten 600 metriä ylemmäksi. Toinen havaintokeskus, joka keskittyy sitten valokuvaamiseen, niin sille tulee tämmöisiä etäohjattavia valoputkia. Sinne saa ostaa käytännössä oman vajansa, maksaa 2000 euroa semmoinen vaja, ja hän hoitaa kaiken infrastruktuurin sinne, yhteydet ja muut tarvittavat jutut. Pystyy myös hoitamaan ihan putketkin sinne jonkun SCT-putken tai mikä nyt sopisi. Mutta siellä on myös mahdollisuus visuaalihavaintoihin, sinne pääsee tietä pitkin ja siellä on oikein hyvä havaintotasanne. Mä olin niin väsynyt aamulla, että en lähtenyt käymään siellä, mutta Markus kävi katsomassa ja kertoi, että oli oikein hyvän näköinen havaintopaikka tulossa sinne. Tämä Athos kampus, niin siellä on tosiaan bungalovit, siellä on 4 bungalovia, jotka on 2 tai 3 hengen bungaloveja, eli siellä voi ihan paikan päällä majoittua. Siellä on upea puutarha, siellä on uimalat puuttu, mikä oli suuri ongelma lapsiperheille tietenkin, mutta siellä oli kyllä sammakkoallas. Että jos haluaa mennä sammakoiden kanssa uimaan, niin se on mahdollista. Delfiinien kanssa uiminen ihan vanhanaikaisesti, että se on sammakot. Ranskalaisia. Niin. Ranskalainen seurue kävi ja sammakot hävisi. Se on varmaan luoteeseen, että se asiassa rannikon suuntaan. Joo, okei. North West. Luode, sori joo. En varmasti katsoa kartasta. Joo, North West. Mutta mä oletan, että sä oot aivan taatusti käynyt tuolla teidän yläänköllä. Niin kyllä on käynyt. Tai sitten niinku olosuhteeltaan tuolta. Teidessä on puolensa. Mutta tämä on niin kun, se ero, mikä teidän on, että teidän on turistikohde. Siellä on ihan hirvittävän määrä turisteja. Tuolla ei ole turisteja. Se on mielenkiintoinen juttu sikäli, että siellä on infrastruktuuri turisteille olemassa. Eli ne on tehnyt sinne paljon levähdyspaikkoja teille. Tiestö on aivan loistavassa kunnossa. Ne odottaa turisteja. Niitä ei vaan tullut. Että siellä saa olla rauhassa. Se on yksi juttu. Siingin mielessä tämä on parempi kuin teidän ihan selkeästi. Siinä on syy, että suurimmat putket on Lapa-almalla eikä teidän. No teidän on taas se, toisaalta se kaldera on ihan teidän paikka sikäli, että siellä pääsee tosiaan suojautumaan sitä ympäröivältä turismin valolta. Täällä taas ei ole sitä ongelmaa, koska ei ole sitä valoa, ja Lapa-almalla on todella tiukasti säädelty valaistus. Siellä ei saa ylöspäin nostettavia valoja käyttää ollenkaan, ja valot täytyy sammuttaa tiettyyn kellonaikaan. Se saari ikään kuin elää tähtiharrastuksesta tai tähtitieteestä ja harrastuksesta. Se on niin kuin se ero mun mielestä, että Teneriffa on turistirysä. Tämä taas on tähtiharrastajien mekka. Muun muassa kun ajelet siellä ympäri teitä, niin siellä on vähän väliä jonkinlainen tähtihavaintopaikka. Ne on oikeasti tehnyt havaintopaikkoja teitten varsille. Sitten niissä on aina jonkinlaista, jossain on tähtitornia, jossain on aurinkokuntamalleja ja tämän tyyppisiä. Siellä oikeasti on ajateltu tähtiharrastajia. Oli se seuraava Kanarian risu, pitää tulla sitten. Se ei ole aika huono idea, koska se on myös, sitä sanotaan La Isla Bonitaksi. Niin. Eli se on kaunis saari. No, se mitä mä oikeastaan ymmärtänyt, niin se turismi keskittyy sinne Itärannalle ja sinne Lapa-almalla. Niin, sinne. Niin. Siellä on itse asiassa yksi ainoa all-inclusive paikka koko saarella. Se on aivan etelä pisteessä. Mutta siinä sen, mikä se nyt on se pääkaupunki toi? Puerto de la Cruz. Niin sen eteläreuna siinä on niinku sitä. Se on huono. Ja sit siinä on siinä vähän siellä koiskulmassa niin vaellussu. Joo, eli tossa on Lapa-alman saari. Tää Las Trisias sijaitsee tosiaan täällä. North West.
Ja täällä on ainoa, täällä Las Indiaksessa on ainoa all inclusive. Ai niin, se on. Ja sitten täällä on tosiaan paljon, täällä Santa Dies, Cruz de la Palmassa on paljon noita hotelleja, mutta siellä ei ole rantaa. La Palma no, on vähän, se, joo, niin on että niillä on hirveän vähän biitsejä. Joo. Ne on mustahiekkaisia vulkaanisia biitsejä, mitä on. Ja ne keskittyy itse asiassa tänne näin, joo, tähän alueelle. Joo, niin on tässä tatsetoon. Elikkä Caldera on tässä näin on räjähtänyt tulivuori aikoinaan. Se oli sangen kauan sitten. Joo. 7 miljoonaa se oli. Ja sitten tota, sitä on virrannut vielä tuon laavavirta tänne näin, ja se on aiheuttanut ne rannat tänne alueelle. Joo. Eli toi vaellussaari kuin tota rannanomasaari. Niin, niin on. Vaellus. Siellä on todella paljon vaellusreittejä. Gomera ja tää on ne vaelluspaikat Kanarian saarilla. Mutta tosiaan se on mielenkiintoinen saari historiallisesti sikäli, että se on tosiaan ollut tämmöinen huomattavasti korkeampi. Se on nyt 2,5 kilometriä korkea. Se on ollut ehkä kilometri vielä korkeampi. Niin kuin teide. Samankorkuinen kuin teide. 3600. Ja sitten se räjähti. Siihen jäi tämmöinen valtava kaldera tähän keskelle ja se todellakin on näyttävä. Se mun etukuva oli itse asiassa sieltä kalderasta toi etusivukuva. Eli se on tosiaan ton näköinen se kaldera, kun katsoo sieltä reunalta. Ammottava hole keskellä saattaa. Se on vaikuttava jo ihan sen takia. Itse asiassa jos ei olisi mitään muuta, mikä puhuisi La Palman puolesta, niin kävisin katsoa tuota kalderaa. Jos ei. Se on aivan järkyttävä. Käytiin Veikon kanssa siellä. Joku vuosikymmen sitten. 90-luvun. Joo. Eli siellä parikin kertaa. Joo, tosiaan tämä Athos, niin siellä oli kaikki tarpeellinen. Siellä löytyi havaintovälineitä. Se lähti Aposta, se kaveri, tämä Kai von Schraudot, se tykkäsi kovasti Apoputkista enemmän kuin Newtonista, että Newtonit on kolme tämmöisenä kuriositeettina. Mutta sitten vakaville havaintoille oli nämä Apot. Suurin Apo oli 175 miljoonan astrofysiksin Starfire, jotka on apojen kanssa ollut tekemisissä, niin luultavasti kuolaa tällä hetkellä. Se on semmoinen instrumentti, että siitä ei hirveän paljon paremmaksi muutu apot. Tuukkasen sanoi, se on legendaarinen putki. Ja me oltiin tietysti hirveän kiinnostuneita näkemään, että miten oikeasti apo vertautuu Newtoniin. Se oli kuitenkin ton verran suuri hyvissä olosuhteissa. Ja se olikin yksi teema niin kuin tuolla reissulla, että verrattiin sitä apoa. Ihan Tuukkasella on tämmöinen hirveän perhokkieläistäinen näkökulma näihin asioihin, niin vertaamalla verrattiin, tehtiin testejä, miten apo suhtautuu Newtoniin. Sen apon vieressä on tämmöinen Celestron C14, eli 365 millinen Schmidt-Cassegrain-putki, jota ikävä kyllä ei päästy käyttämään. Se on se kaikkein parasta, kun olisi pystytty vertailemaan niitä kahta, jotka oli vierekkäin samassa tornissa. Nämä oli tornin sisällä. Mutta siinä oli semmoinen ongelma, että saksalaisittain Kai oli tehnyt sitä tornista niin täydellisen, että siinä oli mahdollisimman pieni aukko. Ja sitten kun oli vierekkäin nämä putket, niin se joutui oikeasti vekslaan sitä jalustaa, että se sai toisen putken osuun siihen aukkoon. Ja se kesti 2 tuntia, se vekslaus. Se ei suostunut tekemään sitä yön aikana. Se oli saksalaisittain taas aika tämmöinen niin kuin viimeisen päälle tarkka insinööri ja taidon näyte. Odotettiin ensimmäisenä hintaa 2 tuntia, että se vekslasi sen apon siihen reijän kohdalle. Sitten siellä on näitä muitakin apoja, 130, 125, 120, 110, 105. Niitä oli siellä pilvin pimeä. Myöskin näitä SCT-tä, niin sieltä löytyi 280 millinen, 235 ja 200. Ja sitten oli Dobsoneita. Suurin oli 25-tuumainen, saksalaisvalmisteinen, Spacewalk. Tuukkari kertoi, että rakentajapiireissä toi on myös semmoinen legenda, että se on yksi näitä, niin kuin, jos obsessiolista lähdetään hakemaan parempaa versiota, niin tämä Spacewalk on yksi semmoinen. Tuukkanen ei ollut kovin vakuuttunut siitä putkesta, eli hänen mielestään se ei toiminut oikealla tavalla. Ei liikkunut riittävän helposti, ei jäänyt siihen, mihin jätettiin, ja oli vähän hutera kaikin puolin. Se oli äärimmäisen kevyt putki. Entä optiikka? Optiikka, Tuukkanen ei ollut siihenkään tyytyväinen. Meillä on sellainen ero Markuksen kanssa, kun mä katson putkeen, niin mä annan tätä täydellinen. Ja sitten Markus katsoo kumaa, astigmaattisuutta. Mun mielestä se oli täydellinen. Mä näin ihan reunoille asti tähdettä ensimmäisenä sillä, ja Tuukkasen mielestä oli hirvittävä kova. Mutta näissä asioissa mä luotan kyllä Markukseen, koska hänellä on kerta kaikkiaan parempi silmä näille optisille virheille. Eli tosiaan, tää oli yksi syy, että se oli tosiaan F3.2, että se on tosi nopea. Liian nopea, se on mahdoton. Markuksen mukaan mahdoton tehdä tarkka peili noin nopeena. Sen takia mua kiinnostikin kysyä. Aika hurjaa F. Joo, kyllä. Se oli kyllä sitten hyvin kompakti. Sitä oli tosi mukava käsitellä siinä mielessä. Sitten sieltä löytyy myös 20-tuumainen, 16-tuumainen. Dobsoni. Samanlaisia luurankorakenteisia Dobsoneita. Kirjasto, kaikki mahdollinen kirjallisuus.
todella kaikki kartat, mitä mä osasin kuvitella, löytyi sieltä. Ja okulaaria ja suodattimia löytyy sen verran, että en ole ikinä missään nähnyt vastaavaa kokoelmaa, enkä varmaan tunnekeitä. Siellä oli Naglerit type 1, type 5, kaikki edustettuina. Siellä oli paaderit, totta kai saksalainen kaveri, paaderit löytyi sieltä, eudiaskoopit, ortoskoopit, kaikki mahdolliset. Niitä sitten kokeiltiin jonkun verran. Ne ei periaatteessa kuulu siihen diiliin, että kun sä vuokraat putken, sun pitäisi tuoda omat okulaarit. Koska Kai ei luota siihen, että hänen okulaareja ei tärvellä, mutta Markus oli ilmeisesti ollut niin vakuuttava varatessaan, että me saatiin ne okulaarit käyttöön. Ja suora kaikki mahdolliset suotimet löytyy myös. Tossa on itse kuva siitä 25. Tossa näkyy yksi tyypillinen bungalovi sieltä alueelta. Ne oli tommosia pikkutaloja, joissa on usein katolla havaintopaikka. Eli siellä on mahdollisuus saada bungalovi, jossa on katolla havaintotasanne rakennettu. Ja sitten tossa on yksi havaintotasanne. Tää oli se, mistä me havaittiin siellä 25. Tommonen oktagoni. Onko se heksa, taitaa olla heksakoni. Ja sitten siellä näkyy taustalla tosiaan meri, eli ollaan 900 metrin korkeudessa sinne merelle, mikä oli kylläkin vähän väärä suunta, että se itse meni etelä oli vuorten ylitte, pahin mahdollinen suunta kylläkin. Et siellä ei ole hirveän hyvä horisontti, sille ei päässyt kovin alas. Mutta jos kuvas länteen, oli sangen hyvä, että se meni meren päälle ja täysin esteetön näköala. Tässä näkyy se pohjapiirustus siitä Atoksen Star Campuksesta. Eli täältä tulee tie sieltä Lastriisiaksta, joka on tämmöinen oikein viehättävä pieni historiallinen paikka. Tuossa on Kain talo. Sitten tässä on näitä taloja A, B, C ja D. Eli nämä on niitä asuinrakennuksia. Nyt itse asiassa kolme ollaan asuinrakennuksia. Ja tämä on kirjasto tämä D. Sitten täällä näkyy se Kain torni, jossa on se Apo 175 ja sitten se C14. Se vuokraa sitäkin, mutta ei kovin mielellään. Et jostain se meille vuokrasi sen. Siinä oli itse asiassa joku semmoinen juttu, että se 25 oli vähän epäselvää, että saadaanko me se 25 spacewalki, koska se oli justiin aluminoitavana se pääpeili. Se kerkisi sitten just ennen kuin me tultiin, mutta se oli kerinyt jo luvan, että me saadaan niin vaivanpalkaksi tai lohdutukseksi tämä torni käyttöömme. Että tuo torni ei yleensä vuokrata ja se on kovin kallis. Noi Dobsonit, se 25-tuumainen Dobson oli $75 yö ja toi oli 250 toi torni, että jos sitä lähtee erikseen kyselee. Mutta se oli käytännössä niin kuin painomassa käytössä, toi torni. Sammakkolampi, kova kurrutus läpi yön, jopa häiritsevässä määrin. Uskokaa tai älkää. Ja sitten täällä on näitä havaintotasanteita. Täällä on tasanne 2, 3. Tuon talon päällä oli 1. Tämä oli Tuukkasten ajatustalo. Niillä oli tosiaan havaintotasanne talon päällä. Atokselta löytyy myös verkkosivut, eli jos haluaa katsella esimerkiksi tätä heidän Jupiter-saittenia, eli tarvikevalikoimaa, löytyy kätevänä PDF-nä, pitkä kuin nälkävuosi, koska niitä tarvikkeita vaan on ja on ja on. Ja tietysti kaikki on kätevästi saksaksi, ja myös espanjaksi löytyy, jos halutaan. Eli tästä näkee aika selkeästi, että mikä on se markkina-alue, mihin lähellä markkinoivat. Siellä oli käytännössä lähes yksinomaan saksalaisia havaitsijoita, jotka kävi siellä. Ei ole kuulemma ikinä ollut suomalaisia. Oltiin ensimmäiset. Millä se kielä on pomoja voittaa? Kaila oli hyvä englanti. Hän oli mä en nähnyt siellä toinen omistaja kanssa. Se on sellainen partneri, mutta mä näin vaan Kain. Ja oli erinomainen englanti. Hän oli mainosmies. Omisti mainostoimiston Saksassa. Jäi sitten 40-vuotiaana eläkkeelle siitä. Myi sen. Sai isot rahat. Ja päätti tehdä jotain niillä rahoilla. Ja hän oli aina ollut valokuva. Siinä mainostoimistossakin hän oli niin kuin valokuvaaja ja perustaja. Niin sitten halusi kunnon valokuvauspaikan ja perusti sitten tämän Adhoksen. Se on nyt siellä 10 vuotta ollut jo. Et Kai oli tosiaan erinomainen englanti, ihan niin kuin lähestäyväisiä. Minkä ikäinen herra? Olisiko nyt 50? Varmaan lähempänä 50, ehkä vähän yli. En tiedä ihan tarkkaan. Mutta nuorekas, hyvin nuorekas. Okei, sitten ruvettiin tietysti miettimään, että miten me päästään sinne. No, kävi ilmi, että Las Palmasiin laitetaan La Palmalle, ei ole kovin helppo päästä, eli sinne ei ole mitään suoraa Suomesta. Jostain paikoista, Stansteadista, Lontoosta pääsi suoraan, että se olisi yksi mahdollinen reitti sinne. Mutta me otettiin sitä vähän erityyppisiä, että kun meillä oli perhe ja meitä oli kolme, niin ne oli hirveän kalliita lentoja. Otettiin Norwegianin lennot, jotka maksoi Las Palmasiin, eli Gran Canarian saarelle, niin 250 euroa kappale.
ja lapsilta oli vielä vähän halvempi, että se oli 200 euroa arvilta. Ja sitten siitä Air Euroopalla pääsi Las Palmasista Santa Cruz de la Palmaan, joka oli 100 euroa per pää, toi lento. Eli se on yllättävän edullinen kohde sikäli. Tietysti siinä on oma puljaaminen, että meillä on yö siellä Las Palmasin lentokentällä, mikä ei ole ihan optimaalista eikä kovin mukavaakaan. Siellä nimittäin ei ole ajateltu yöpyjiä, voin kertoa. Käytännössä on edes ravintola. Menkää sinne nukkuu sen ravintolan penkeille ja suomalaiset ei tee sitä. Meillä on iskostettu DNA, että ravintolassa ei nukuta. Koska sitten lennetään ulos. Niin joten me sitten käytännössä valvottiin koko yö. Nukuttiin sitten autossa ja jätiin tuonne, kun lennettiin täällä Las Palmasista. Siellä oli välilasku, oli Teneriffalla. Lennettiin La Palmalle, niin sitten jätiin autoon nukkuun aamulla. Se oli 9 perillä. La Palmalla meillä oli koko päivä sitten aikaa käytettävissä siinä. Me oltiin 4 päivää siellä La Palmalla, 3 yötä. Tukkainen oli 2 päivää ja 2 yötä pidempään. Sopi noin Norwegianin lennot vähän huonosti siihen. Sitten tosiaan siellä vuokrattiin auto. Tässä on vähän budjettia tälle reissulle. Eli 4 päiväksi auto La Palmalla maksaa 30 euroa. Se on todellakin 7 euroa päivä. Eli siitä ei saa isoa menoerää. Ja bensa oli suomalaisittain halpaa, että se oli aika tarkkaan euro liitä. Ja siellä toisaalta välimatkat on niin kovin pieniä, että jos ajat koko saaren ympäri, niin se on reilusti alle 200 kilometriä ympäri. Että siellä ei kertaväkkiä saa sitä bensaa menee. Ja sitten toisaalta kun ajat sinne vuorelle ylös, niin tietysti kulutus on kova mennessä, mutta sitten alastulessa ei kulutusta lainkaan. Keskiarvojen sääntö. Sitten toi maksoi toi 2-litainen Dobsoni 3x 255 euroa. Ja me nyt saatiin sitten tuohon samaan hintaan myös se tähtitorni, mikä oli hyvin onnekasta. Eli kokonaisbudjetti oli vähän vajaa 900 euroa. Joo, ja sitten tosiaan ajettiin täältä Puerto de la Cruzista, se on vähän etelässä se lentokenttä. Eli ajettiin Puerto de la Cruzin kautta ja sorruttiin McDonaldsiin. Häpeän myöntää, en ole ylpeä tästä, mutta oli niin väsynyt ja nälkäinen olo, että oli pakko tehdä se. Ja sitten lähtiin tuonne vuorelle, eli tuonne Calderan reunaan pitkin menee semmoinen ainoa tie itse asiassa, joka menee sinne Calderaan, menee täältä pohjoispuolelta Calderan ohitte. Ja se on sitten tämmöistä spakettia, että tämä näyttää lyhyeltä, tästä on linnuntietä 30 kilometriä, 68 kilometriä tietä pitkin. Tästä otin pikku suurennoksen tästä tiestä tuosta kohtaa, eli se todellakin menee näin. Se on se tie, mikä mennään myöskin tuonne Nosuneen. Joka yö. Joka yö, se oli aika riskaapeliä. Samanlaista se on kyllä tuon pohjoisen kauttakin kiertää muistaakseni. Joo, tässä olisi niin ajallisesti katoin, niin tämä olisi paras reitti tämä täältä etelästä. Tuosta menee iso tunneli tämän vuorijonon läpi. Se on 63 kilsaa ja kestää noin 1,5 tuntia. Tämä menee 2 tuntia tuosta suoraa tietä. Mutta tosiaan tuo näkyy myös hyvin, että missä se on se Star Campus, eli se on tosiaan täällä Punta Cordaan isompi kaupunki, josta löytyy kauppoja ja sun muita. Se Las Crisias oli semmoinen, että siellä oli yksi kahvila ja se oli siinä. PMPstä otettiin mekin majoitus niin kuin komeettalaiset, kätevä tapa. Oli oikein hieno tämmöinen vanha maalaistalo, jossa oli tämmöisiä ulkorakennuksia ja suora näköala merelle. Tämä oli 100 metriä alempana kuin se Las Crisias, missä Athos oli. Siitä oli 7 kilometriä matkaa, että kesti semmoinen parikymmentä minuuttia ajaa tuolta sinne tähtitornille. Tuukkaset oli tosiaan siellä Athoksen tiloissa. Meillä oli showstopperi, oli se, että siellä ei ollut sitä uima-allasta. Niin ei oikein lasten kanssa voi mennä, jos ei uima-allasta. Oikein mukava tosiaan oli tämä majoitus, tommoinen upea merelle antava terassi löytyi sieltä tuoleineen ja hieno puutarha ympärillä. Tämmöinen sydämellinen saksalais-espanjalainen rouva oli siellä isännöimässä tai emännöimässä, puhui täydellistä englantia myös, oli syntynyt Espanjassa, mutta äiti oli saksalainen. Ja tämä oli se syy, minkä takia ei voitu mennä Athokselle, eli täältä löytyi aivan loistava uima-allas. Se oli viimeisen päälle hoidettu lämmin vesi. Siellä oli itse asiassa tuon aikana, kun me oltiin heinäkuun ensimmäinen viikko, niin siellä oli epätavallisen lämmin. Yleensä kanaa tuolla Lapalmalla ei juurikaan nouse yli 2,5 lämpö, se on sellainen maksimi kesällä, nyt oli koko ajan 30 vähintään. Jopa yöllä ei laskenut ole 2,5. Siellä oli tämmöinen ilmiö, mikä oli tässä hyvin hyvin epäonnista meille, joka näkyy tästä kuvasta. Eli ilmiön nimi on Kalima. On törmännyt ennenkin tähän aikoina, oltiin Rajasen kanssa 89 vuonna havaitsemassa
Teneriffe, kun ollaan Gran Canarialla, ja törmättiin tähän samaan ilmiöön. Eli jos tuuli kääntyy, tulee suoraan idästä, tapahtuu seuraavaa. Sahara on idässä tuolta nähden, joten tuuli osuu isoin määrään pölyhiukkasia, nostaa ne yläilmakehään 10 kilometriä korkeammalle troposfääriin asti, ja sitten tapahtuu tämä. Eli se taivas menee aivan, näyttää niin kuin olisi Pekingissä, näyttää samalta kuin Pekingissä. Eli aurinko ei käytännössä näy muuta kuin tuollaisena himmeänä pallukkana. Luonnollisesti taivaan, taustataivaan tummuus heikkenee aika paljon. Itse asiassa Suomen tasolle mitattiin. Siinä kävi semmoinen onnekas että juttu, että tämä kalima kestää yleensä 3-4 päivää. Että se menee aina suht nopeasti ohi. Tuukkaselainen niin ja kaksi ensimmäistä yötä, kun ensimmäinen yö oli ilman kalimaa. Toisena yönä tuli kalima. Mä en nähnyt yhtään yötä ilman kalimaa putken kanssa, mutta viimeisenä yönä, kun meillä ei ole enää putkeen varattuna, kun oltiin tuolla, niin nähtiin ilman kalimaa se. Ja ero on niin kuin yöllä ja päivällä, kirjaimellisesti. Eli me mitattiin näitä SQM-arvoja kaliman aikaan, niin se oli Suomen arvo, 21.3-21.4. No, taisi olla 21.2 oli heikoin arvo, mitä sai, ja 4 oli paras. Ja ennen kalimaa, kun Tuukkanen mittasi, niin se oli 21.8 jatkuvasti. Eli jotka tuntee SQM-mittarin, tietää, että 21.8 on sangen hyvä. Suomessa ei oikeastaan kovin monta kertaa mitattu semmoisia arvoja. Yhden kerran olen mitannut, mutta ehkä siitä lisää myöhemmin sitten pienä tiiseriä tähän alkuun. Ja Kai oli sitä mieltä, kun Tuukkanen mittasi se 21.8, että se oli epätavallisen huono yö. Että kyllä sitä paranee, kunnes kalima iski päällä. Siinä on tosiaan veden päällä aurinko laskemassa kaliman läpi. Eli toi on siis hiekkaa. Se on hiekkaa. Hiekkaa, joo. Se on jopa niin paljon sitä hiekkaa, että kun jätetään auton jonnekin muutamaksi päiväksi, se on hiekan peitossa. Ja sitten kun se on rannalla, tulee sitä suolavesipärskettä, siinä tulee aika mielenkiintoinen kohtaan. Tulee, no. Tarttuu. Karibian saarissa on aika iso hiekkaperus, kun perheessä on harrasta kuulta. Kyllä. Se menee korkealle ja laskee. Joo, mä oon tosiaan 3 kertaa ollut Kanarialla, niin mä en laskenut nyt niitä La Palman reissua, mutta niin kaukoputken kanssa 3 kertaa ja 2 kertaa niistä on ollut kalima. Et se ei ole ihan hirveän harvinainen siellä, mutta menee kyllä onneksi nopeasti pois. Et jos ottaa viikon havaintoaikaa, niin hyvin todennäköisesti jotain päiviä, jolloin sitä ei ole. Tämä on nyt itse asiassa mulle ja Tuukka sanoi, että se on kaikkein merkittävin epäröinnin lähde tässä näin. Että kun se vaikuttaa olevan niin kovin yleistä ja on niin vahingollista. Tosi siinä on myös kultareunus. Kun kalima tulee, siingi paranee merkittävästi. Silloin juuri on ne parhaat siingi-ikkunat, kun hiekka on ilmakehässä. Se rauhoittaa ilmakehällä. Ja Kai sanoi, että kaliman aikaan siingi on 0.7, eli valokuvauksellinen siingi on 0.7 kaarisekuntia, ja ilman kalimaa se on 1. Että siinä olisi sellainen niin kuin 30% parannus. Silloin on pitää keskittyä niihin mitkään, ei vaan läpinäkyvyyttä. Joo. Siis on lähtöhaitu sieltä niin kuin Atroksen korkeuksilta. Tämä on otettu siitä meidän parvekkeelta, eli 7 strasta. Siihmukemat. Siihmukemat oli Atrokselta, joo. Se oli valokuvauksellisesti tutkinnossa. Oli ihan kuvannut CCT:llä ja laskenut siitä. Meidän silmänmääräisesti katettiin sitä muutamalla 2 tähdellä. Ja kyllä se tosiaan niin kuin sekunti oli helppo. Että semmoisessa oli sekunnin, niin näkyi ihan selkeästi. Sitä 0.7 ei löydetty mitään, missä olisi just semmoinen erotus. Mutta niin, kyllä uskotaan se. Eikä se Suomesta tosiaan ole kyllä, ei ole mahdollista. Sitten se Athos, eli tässä on nyt Athokselta kuva. Tässä on yksi niistä bungaloveista. Siellä takana näkyy 25-tuumainen päivävarustuksessa. Eli aina yön jälkeen kierrottiin se tommoseen folioon. Ehkä se lämpösäteily, se oli tosiaan tukahduttavan kuuma päivällä ja yölläkin oli tukahduttavan kuuma. Yritettiin lämpölaajenemista ehkäistä tuollaisella foliolla. Siinä on vähän lähemmässä kuvassa tämä folioitu. Se oli tosiaan niin hyvin suunniteltu tuo Athos, että kun siellä käveli alueella, siellä oli liiketunnistimia, jotka sytti punaiset valot poluille. Himmeet punaiset valot. Se oli viimeisen päälle mietitty. Siinä näkyy kirjastoa, eli siellä on kirjoja yksi seinä täynnä tuolla ja sitten siellä on kaikennäköisiä havaintoinstrumentteja. Tuommoinen tapaamistila, että jos haluaa jotain palaveria pitää, niin onnistuu hyvin siellä. Tällainen kysymys olisi, että miten isoa ajan vuodesta tuo on auki? Koko vuoden. Joo. Ihan koko vuoden. Koska tuo hiekkamyrsky Saharasta, niin se on yleensä kesällä.
Joo. Sitten se on sama Teneriffalla ja Gran Canarialla. Joo. Jukka oli sitä mieltä, että se talvi on jopa parempi havainto mielessä. Missä nyt ei tarvitse niin markeasti. Joo, joku semmoinen huonoin. Niin. Ainakin notin. Joo, sitten silloin, joo. Silloin niitä. Vuoden vaihteen jälkeen pitää sitten olla ne parhaat ikkunat. Tuolla on vissiin hyvä käytellä Stöggikset sisällä vai? Se on se. Kyllä. Siinä on vähän teleskooppivalikoimaa, eli tämmöisiä historiallisia teleskooppeja oli näkyvillä näytteillä myös siellä. Kai on vähän semmoinen keräilijä, että varmaan selittää pitkälti se, miksi oli niin paljon kaikenlaista, että se tykkää hamstella. On myös hamstannut tämmöisiä historiallisia instrumentteja sinne. Poikkeuksellista tähtiharrastajaa. Joo. Tuossa on sitten se Kain oma tähtitorni, joka on itse ainoa tähtitorni kupolin kanssa, joka on siellä alueella. Siellä alhaalla tekninen tila ja sitten tuolla havaintotasanne tuolla takana. Ja sitten siinä on Paaderin valmistama kupoli. Kyllä. Että Kai puhui siitä kupolista, että ei ole ihan tyytyväinen siihen ja mitä oli maksanut ja miten se oli valmistunut ja tuotu sinne. Ja mä mietin sen samalla, kun se puhui, että, niin, että jos mun pitäisi valita, että ostanko mä niin kuin Mersun, uuden Mersun vai kupolin, niin saattaisin valita sen Mersun. Se maksoi todellakin niin kuin uuden Mersun verran, toi pelkkä kupoli. Ja sitten voitte kuvitella tämän kaiken muun, mitä se maksoi. Eli Kai oli vähän tämmöinen kaveri, että se ei säästänyt kustannuksia. Sillä ei ole pikkurahasta ilmeisesti pulaa. Ja tykkäs kaikesta parhaasta. Kaiken piti olla parasta. Mikä tietysti on mahtava havaitsijoille. Tossa on se itse instrumentti, eli siellä näkyy se apo tässä eessä ja takana on C14 tuolla toisella puolella. Siinä on jalusta, joka on 10 mikronin 3 tonninen, jotka tietää jalustoista jotain Puolaa tällä hetkellä. Se on jalustojen Rolls Royce. Katsoin ihan pahuttani hinnan Telescope Servicestä, niin se oli 17 000 €. Ja siis nyt puhutaan ainoastaan tästä osasta jalustaa. Pelkkä tuo, niin pelkkä se akselisto. Siis pelkkä akselisto, seurantalaitteisto. Evolossa on just tuo jalka. Joo. Se on ilmeisesti aika pätevä. Se on pätevä. Tekee tuulinsa. Löysi varmaan kohtaan aika helposti. Joo, kyllä. Itse asiassa Tuukkanen jopa meni niin pitkälle, että sanoi, että hän on kokenut uskon puhdistuksen, että kyllä koto toimii. Sitten kun se toimii, niin se toimii. Se nyt vain ei oikein ikinä monissa paikoissa. Se ei tarvitse seurantakameraa, se pystyy ihan riittävän tarkkuudella seuraamaan. Niin. Se kotohakutarkkuus luota alle 10 kaarisekuntia ja seuranta alle kaarisekuntia. Se oli joka kerta keskellä, kun haettiin. Ja sitten kun valitsee kuun, niin sitten toi lista, että mihin kohtaan kuuluu. Kraateriliuottelu ja mitä tarkoitat kuulla. Kyllä. Joo, ainoa haitta siinä on se, mitä me ollaan aina Markuksen kanssa oltu sitä mieltä, että koto on loistava silloin, kun katsotaan kirkkaita kohteita. No. Mutta me katsottiin yhtä Higgsonin galaksia tuolla, yritettiin etsiä sitä. Ja pistettiin kotolla sinne alueelle ja tiedettiin, että se on siinä kentässä. Mutta kun et tiedä, että missä se on siinä, niin se on tosi vaikea löytää. Et se auttaa, että tiedät täsmälleen, missä se on, niin se auttaa sen näkemisessä objektiivisesti. Mutta joo, kyllä se tollain, kun haluaa nähdä suuren määrän kohteita nopeasti, niin se on aika ehdoton systeemi. Siinä oli sitten tosiaan se Astrophysicsin Starfirein EDF, niin katsoin sen hintaa, niin se oli suoraan tuolta Astrophysicsiltä, niin oli $30,000. Et siitä kun rupeatte ynnäilemään nyt tätä hintaa, että mitä maksaa Selikan C14, niin 15 tonnia about. Sitten noi muut, kupoli oli 60 tonnia, 70 tonnia. Siinä on hintaa tornilla. Ja tämä oli vain pieni osa sitä koko repertuaaria, mikä sieltä löytyy. Et kyllä mä väitän, että se on 500 000 pistänyt niihin instrumentteihin. No, tarvitsissa oleva mies. Kyllä. Rova oli itse asiassa hortonomi. Se puutarha oli rouvan käsialla. Et siellä oli kuulemma 8 hehtaaria, kunhan se oli mitä ne sano. Oli sitruspuita ja erilaisia mangoja ja kaikkia kasviksia, että ne myy niitä. Et siitä tulee osa tuloja. Olemme oma harrastus. No, Kai sanoi nimenomaan sillä, että tämä on harrastus. Tämä ei ole bisnes. Että se saa just omansa pois siitä. Ei varmaan saa mitään elantoa. Ihan selvä. Kyllä se varmaan niillä mainostoimiston myyntirahoilla edelleen ja vaimon mangoilla. Niin. Toi C14 on vaan 8 tonnia. Onko se vaan 8 tonnia? Okei, no niin. Se on halpa. 16 tonnia on vaan 8 tonnia. Ja pitää vielä mainita, että nuo AP-linssiputkeet, ihan niin kuin vuosikausien niin jonotuslistat vielä. Että ei se, että sä et saa sitä välttämättä rahallakaan. Joo, Juuso sanoi, että se kesti saada. Se ei ollut nopea juttu ollenkaan.
Tämä on itse tuorein juttu tuolla tämä tähtitorni. Ne jalustat oli, tai ne havaintoalustat oli ensimmäisenä tehtynä. No oliko siitä mihinkään vai tuleeko sitä myöhemmin siinä? No mulla on tuossa muutama semmoinen, muutama slaidi siitä. Joo. Siinä on se Spacewalk 2.5.3.2, eli niin kuin näkyy, niin se on todellakin kevyt rakenteinen. Se ei painanut 50 kiloakaan, ihan liikuteltavissa. Ja tässä oli sellainen ajatus, että kun se tulee sinne ylemmäksi 1500 seuraava paikka, niin tätä voisi kuljettaa sinne illalla, jos haluaa katsoa vähän korkeammalta. Eli oliko toi niin kuin yötä päivää tuossa? Ei ollut, se koottiin aina. Joo. Se oli niin kuin obsessio, samantyyppinen kokoomis johtu, että trussit kiinni tänne laatikkoon ja sitten apupeili siihen klipseillä. Tai toi apupeilin pili. Ja sitten siellä vielä unohdin mainita, että siellä 2000 metrissä, notin alapuolella käytännössä, ihan siellä notin tietä pitkin, niin on yksi paikka sitten vielä, mihin Kaila on oikeus. Ei ostanut sitä, harkitsi ostoa, mutta oli saanut luvan maanomistajalta, että siellä saa käydä havaitsemassa ja siellä oli myös tasanne. Ja tämä tasanne oli vähän ongelmallinen sikäli, että sinne meni sellainen tosi kapea tie. Kaiken tuon jutun, että siellä oli yksi ruotsalainen, oli käynyt havaitsemassa ja oli halunnut mennä sinne 2 kilometriin, oli napannut putken mukaan, pienemmän putken kylläkin, ajanut sinne ja 2 rengasta oli tippunut jyrkänteeltä. Se oli ajanut sitä kapeata tietä, oli kattonut jotenkin väärin ja clocks. Ja sitten olisi ollut semmoinen 100 metrin suora pudotus, jos se olisi tippunut siitä. Siellä sitten traktorilla käyty nostamassa se pois. Ei ollut päässyt itse pois. Se toimii silloin aina, kun ei pitäisi. No, joo, mitäs me havaittiin siellä? Täytyy myöntää nyt ihan rehellisesti, että havainnointi jäi vähän heikoksi kaliman vuoksi. Ja sen takia, että ne laitteet ei toiminut ihan odottavalla tavalla, että Tuukkaselle ei ollut mitään mielenkiintoa havaita siellä Spacewalkilla, koska se oli hänen mielestään aika huono putki. Et sitten käytännössä niin kuin Apoo enimmäkseen käytettiin, ja nimenomaan koska ei sitä C14 taas saanut helposti siihen käyttöön, niin sitten se jäi lähinnä Apoon. Mutta mitä me tehtiin, niin vertailtiin kaliman vaikutusta siihen ja läpinäkyvyyteen, eli kun Markus pääsi havaitsemaan ennen ja jälkeen, niin saatiin aika hyvää osviittaa siitä, että mikä se ero on. Ja se ero oli nimenomaan niin kuin Suomen olosuhteet verrattuna Lapalmalle. Eli kaliman aikana siellä näkyi niin kuin Suomessa. Mikä on se, että meillä ei ole hirveätä mielenkiintoa katsoa mitään. Että sä haluaa lähteä Lapalmalle havaitsemaan niin kuin Suomesta. Joten me keskityttiin planeettoihin. Syvä taas tapaamista tietysti hieman omituista, mutta näin siinä kävi, että ne oli kaikkein helpoimpia, näkyi hyvin kaliman läpikin. Ja tietysti se Apo on aika optimaalinen laite niille planeetoille. Siellä oli Jupiteri oli oikein hyvin näkyvissä, Saturnus oli hyvin näkyvissä, Marsikin nousi vähän myöhemmin. Ja täytyy sanoa, että kun katsottiin Jupiteria sillä Apolla, meillä oli suurennuksia, oli 100 lähettiin ja päädyttiin sinne 800 kieppeille. En mä tiedä, että Jupiteria voi nähdä niin. Ei mulla ole mitään hajua, että se voi näkyä sillä. Se oli kuin tuo valokuva. Siis me nähtiin suurin osa näitä yksityiskohtia mitä tässä valokuvassa, mikä on sillä Apolla otettu myös. Ei tosi mun ottanut, mutta kai ottanut. Nähtiin näyttää noin niin sahalaidat näissä vöissä. Nähtiin suuri punainen pilkku, tietysti ihan helposti nähtiin tämä ympäröivä valkoinen suuressa punaisessa pilkussa. Nähtiin tämmöinen, joka lähtee suuresta punaisesta pilkusta, tämmöinen pitkä valkoinen rantu. Nähtiin se aivan kuten valokuvassa. Että kyllä se oli vaikuttava hetki. Saturnuksesta nähtiin samantyyppisesti, että niin kuin valokuvissa useampi rengas, Cassinin ei jako, vaan se toinen Cassinin. Se ulompi jako, joo, se nähtiin. Joo, se on kuullut ilmeisesti aika hankala nähdä se Cassini. Joo, kaikki sinerkkiä juttuja. Ja tietysti tuo erotuskyky, mutta ei ihan niin paljon, mutta luulensa sinerkkiä. Joo. No toi oli kyllä nyt se sekunnin siini tuo, että sikäli se tuki kyllä sitä. Ajoittain tuli sellaisia ikkunoita, että se niin kuin jähmetty se kuva. Ja sitten näkyy niin paljon, että ei voisi kuvitellakaan. Mä mietin sitä, että rupesi piirtää tätä Jupiteria ja sitten totesi, että ei mitään. Sama niin kuin piirtää niistä huntusumua. Koko yö olisi mennyt siihen hommaan. Niin, ja se Jupiteri pitää tehdä 10 minuutissa. Niin, se kyllä. Joo, me nähtiin itse asiassa. Sen verran katsottiin, että nähtiin, kun punainen pilkku meni läpi tämän puolen. No joo, se oli tosiaan merkittäviä tehoihavainnot, että ymmärsin, että mitä voi oikeasti nähdä planeetoista silloin, kun putki on kohdallaan ja paikka on kohdallaan. Markus on kiinnostunut kovasti viime aikoina planeetoista, nimenomaan tässä optiikkamielessä. Se on aika ideaalinen tapa tutkia sitä optiikan suorituskykyä. Sitten Markuksella oli uusi juttu, että hän oli innostunut binokulaarista. Eli tämmöisestä laitteesta, joka kytketään
okulaarin tilalle, joka jakaa sen kuvan kahtia prismalla. Ja sitten siellä laitetaan kaksi samanlaista okulaaria. No, käytännön merkitys täällä on tietysti se, että Markuksen okulaari kokoelma kaksinkertaistui, kustannukset kaksinkertaistui, nyt pitää olla kaikkea kaksi. Mutta Markus sanoi, että se näkyy aivan niin kuin huomattavasti paremmin, että se vertaa nimenomaan sillä Apolla. Ensin pistiin binokulaari, sitten pistiin toinen niistä okulaarista monokulaarina ja vertailtiin. Mulla on se ongelma, kun on toinen silmä huono, niin mä en pysty sanoa mitään siitä. Mä en näe toisella silmällä käytännössä mitään. Mutta Markus näkee, että Markuksella on molemmat ihan samanlaisia, niin sanoi, että se oli merkittävästi parempi sillä binokulaarilla. Uskoo jatkossakin siihen systeemiin, vaikka se maksaa tuplasti enemmän. Markuksella oli omat okulaarit tuolla mukana, että siellä oli aika hyvä valikoima kaiken näköisiä. Onko hänellä siis tarkoitus Newtonissa käyttää sitä myös? Ihan kaikissa, joo. Se kyllä. Sitä fokuspistettä vielä. Hän tekee sillä lailla, suunnittelee sen putken sillä, että fokus riittää. Sitä useimmat ihmiset niin kuin ainakin sillä tavalla hyötyy varmasti, että se on niin kuin helpompi kattoa molemmilla silmillä, mukava. Joo, ja sitten se niin kuin, yksi teoria, mikä mä oon nähnyt, on se, että silmät niin kuin, on evolvoitunut sillä lailla, että ne käyttää toista silmää varmistaa sen toisen havainnon. Että jos sä näet yhdellä silmällä, niin sä et usko sitä yhtä helpoa. Aivot ei usko sitä näkemäänsä. Joo. Mutta sitten jos toinen sinä varmistaa sen, niin ne uskoo paremmin. Se, jos aivot on suunniteltu. Niin, kyllä. Mikä selittää luultavasti sen, että mikä takia mä en aika hyvin putkella, koska mulla taas sitten on joutunut, kun toinen silmä on huonompi, niin on joutunut kehittyä sillä lailla, että uskoo siihen yhteenkin kuvaan. Kai tämä johtaa nyt siihen, että Tuukkasi seuraa projekteja kuin Vino Dobsoni. Siitä oli itse asiassa puhe. Nyt on vaan niin paljon projekteja, että se on ehkä eläkepäivillä sitten. Sitten vertailtiin tosiaan Apoa peiliputkeen verrattuna, ja kyllähän se planeetossa on selkeä ero, että kyllä se aiheuttaa diffraktiota se Apo-peilin pidin, mikä ei Apo sitten taas tapahdu. Mutta yksi omituinen juttu, mikä huomattiin, niin siinä oli värivirhe. Siinä oli ihan selkeä värivirhe siinä astrofysiksen putkessa. Se oli pieni pettymys ja Markus oli kyllä kovin ihmeissään. Se oli tosiaan, katsottiin tähtiä, niin toisella puolella keltaista ja toisella puolella vihreätä. Se oli ihan pieni ranto tähdissä. Minkälaisilla suurennuksilla? Ei se hirveästi riippunut suurennuksella. Se oli jopa ehkä niin kuin kirkkaampi pienemmällä suurennuksella, selkeämmin nähtävissä se värivirhe. Olisi voinut olla yksilökohtainen juttu. No epäiltiin kollimaatio. Että se saattoi olla, että se ei kolme ikinä ollut kollimoinut sitä, Apollon kolma lähes mahdoton kollimoida hyvin. Että jos se menee epäkollimaatioon, niin se on siinä sitten. Epäätiin semmoista, mutta ei käynyt ilmi. Kai ei tunnustanut sitä ilmiötä. Mutta myös, että ei ole havaitsija, ei ole visuaalihavaitsija. Ei oikeastaan tiedä, mitä katsoo. Kaikissa linssiputkissa on värivirhettä enemmän tai vähemmän. Kyllä. Kyllähän se varmasti akromaatissa enemmän on. Niin. Tai Galileon putkessa. Niin. Sitten tutkittiin heijastumia, eli kaikki varmaan tuntee sen ilmiön, että kun katsoo jotain tähteä, niin sen ympärille muodostuu semmoinen rengas. Mitä kukaan ei näytä tietävän ihan täsmälleen, mistä se tulee. Markus on keskustellut tästä nyt Koskimon Maran kanssa, joka on tämmöinen optiikan erikoisasiantuntija, ja kuulemma konsensus on se, että, ja myös Tuukka Määttäsen kanssa, konsensus on se, että se on putkiheijastuma, että se putkien laidoista heijastuu siihen näkökenttään. Eli se on paklausongelma, toisin sanoen. Putki ei ole riittävän tumma, vaan heijastaa valoa. Ja se näkyy tähtien ympärillä, jokaisen tähden ympärillä. Nanoputkia sinne sisäseinään. Niin. Ja se oli tuolla jostain sitä selkeämpi ilmiö, että se oli häiritsevä. Se oli semmoinen, että kun me katsottiin tähtijoukkoja, niin se oli oikeasti häiritsevä, että jokaisen tähden ympärillä oli pieni rengas. Siellä niin kuin 1000 lyyrän rengas sulla. Näkökulmaa tuolla kyseisellä Apolla. Sillä Apolla, joo. Sitten varmistettiin se ilmiö sillä Starfirella, sillä Spacewalkilla, Dobsonilla, ja se oli myös siinä, mutta ei niin selkeä. Että ilmeisesti se Apo ei ollut vaan paflattu niin hyvin. Ja toisaalta siellä Spacewalkissa oli musta kangas, niin se on aika tehokas pimeä valo. Mutta joo, kyseltiin sitä vähän eri paikoista, lueskeltiin foorumeita, ja kukaan ei näyttänyt ihan varmasti tietävän, että mistä se tulee. Kaikki tunnistaa sen ilmiön, se on tunnettu juttu, mutta ei tiedä oikein, mistä se tulee. Sitä keskustelu voi jatkua siitä. Eli tuossa tutkittiin sitä putkiheijastumaa, me kutsutaan sitä putkiheijastumaksi, trademark, jos käytätte, täytyy mainita. Eli tutkittiin sitä erilaisilla okulaareilla, me kokeiltiin kymmenkuntaa eri okulaaria, jotka on hyvin erityyppisiä optisesti. Siellä oli naakleria, jossa on 8 linssiä, ja sitten siellä oli toisaalta aloituskooppia, jossa on 3 tai 4 linssiä, euviaskooppia. Paras oli Paaderin Morpheus, 12,5 mm, eli sillä oli ihan selkeästi pienempi se rengas kuin muilla. Eli siinä on myös okulaarilla osuus. Että joko okulaari näyttää sen tai ei näytä.
Naglereilla oli aivan hirvittävä, se oli aivan tuhoisa vaikutus. Ja muutenkin molemmat todettiin, että Nagleri ei vaan ole optimiokulaari, etenkään jos piirrät. Hävittää reunat. Siinä on niin laaja näkökenttä, että ei näy reunoja, että kurkki sivulta toiselle. Todettiin, että huomattavasti mukavin. Itse tämä Baarein Morpheus-sarja oli kaikkein mukavin okulaari meidän mielestä tuolla reissulla. Me kokeiltiin niitä Kainokulaareja ja Markuksen okulaareja. Toi oli voittaja. Televuen Ethos ei toiminut, Nagleri ei toiminut. Ihan liian suuri putki heijastava. No, noita planeettoja havaittiin. Sitten havaittiin toki myös syvätaivaan kohteita. Muutamaa katsottiin sillä Apolla, haluttiin nähdä ihan että miten se erotuskyky ja valokeräyskyky riittää M8 ja M4 ja M80. Noi pallomaiset, niin kuin M4 ja 80, niin nehän on Skorpionissa, ne oli ihan optimipaikalla siellä 42 korkeudessa ja suoraan etelässä. Ja todettiin, että ei se oikein niihin, että se ei vaan kerää tarpeeksi valoa. Spacewalk on ihan eri noihin kohteisiin. Että kyllä se niin kun vanha totuus, niin kun sanotaan, että putki täytyy valita kohteen mukaan, niin meidän kokemusta mukaan se pätee. Niin se menee. Mikään putki ei ole kaikille hyvä, kaikille kohteille. Ei ole olemassa ilmasta lounasta siinäkään mielessä. No, mitäs jäi käteen? Mitkä oli plussat La Palmassa havaintopaikkana ja nimenomaan vielä Ad-Hoksessa? Eli me ollaan nyt neuvoteltu Markuksen kanssa Ad-Hoksen suuntaan siitä, että jos me tehtäisiin sinne tämmöinen pysyvä havaintopaikka, eli ostettaisiin käytännössä joko peräkärry, johon putki, ja sitten purettaisiin plottaisiin, tai sitten tämmöinen sivuun työnnettävä katto, eli vaja. Kai ilmoitti, että vaja olisi järkevämpi ratkaisu byrokratian takia, että kuulemma se peräkärry niin on lähes mahdoton rekisteröidä, jos et ole kansalainen. Ja vaja on toisaalta aika helppo, että silloin joku vajatoimittaja, joka toimittaa semmoisia mittatilausvajoja ja maksaa kuulemma noin 2000 euroa sen pystyttäminen. Että se ei olisi mikään paha kustannus. Niin siinä mielessä niin kun listattiin sitä plussia, että jos Ad-Hos nimenomaan olisi tämä sijoituspaikka tämmöiselle isolle putkelle, jota sitten voisi käydä muutaman kerran vuodessa katsomassa. No se on upea paikka. Se saari tietysti on upea. Se Ad-Hoksen paikka on upea. Kaunis puutarha. Upeat maisemat. Ja se välinen valikoima, niin sitä on vähän paha pistää paremmaksi, että hirveän nopeasti ei tule mieleen, mitä puuttuu. Mitään ei puuttunut. Ja hintataso oli meidän mielestä aika kohtuullinen, että jos se oli se 75 dollaria, että saa käyttää 25 tuumasta yön, ja siinä on vielä porukka, se ei ole per henki, vaan se oli per yö. Niin se kolme lähikaverilla, niin se kutistuisi olemattomiin se kustannus. Ja toisaalta myös ne majoitusratkaisut siellä Ad-Hoksella oli sangen edullisia, että se oli 60 euroa yö, oli Markuksella. Et se oli itse meidän B&B oli kalliimpi. Se oli 70 euroa yö. Uimaalas. No niin, uimaalas oli se 10. Siinä käy ilmi, mitä uimaalas maksaa. Se on 10 euroa. Se taivas ennen Kalimaa oli Markuksen mukaan upea. Mä näin myös sen viimeisenä yönä sitten olin pitkälle aamuun katsomassa paljain silmistä taivasta. Ja onhan se nyt jotain ihan eri kuin Suomessa. Ja siinä oli vielä vähän sitä Kalimaan vaikutusta silloin. Silloin mun viimeisenä yönä, että se ei ole ihan paras, mitä on nähnyt. Että niillä edellisellä Apollon reissulla oli vielä parempi taivas. Mutta onhan se pimeä. Se on ilman muuta pimeä. Se menee parhaimmillaan. Toi Kai sanoi, että se on ollut 22 ja jotain hyvin öinä se SQM. Eli yli 22 joka tapauksessa. Ilmasto on kuiva. Tämän merkitystä ei tule heti ajatelleeksi, mutta jokainen, joka on havainnut avoimen taivaan alla Suomessa putkella, jossa ei ole huureputkeja esimerkiksi, tietää, että mikä merkitys sillä on, että onko sulla ilmankosteus 90 vai onko se 10. Meillä oli tuolla ensimmäisenä yönä oli 14% ilmankosteus kaikkein huonoimmillaan, eli kaikkein kosteimmillaan, ja toisena yönä ei mennyt yli 10. Eli sä voit jättää okulaarin pöydälle, se ei huuru. Ei tapahdu yhtään mitään. Ilmapullo pitää olla mukana. Jarno tulee kyllä. Ja siellä tosiaan, niin, minä kolmesta yönä ei laskenut alle 2-5 lämpömässään vaiheessa. Me oltiin siellä shortseissa ja sitten tuli lämpö. Shortsit ja teepaita. Hyttysiä ei juuri ollut. Muutama hassu. Se kuivuus varmaan vaikuttaa siihen. Joo, ei ne pysty lisääntymään oikein siihen. Että se varmaan se sammakko alle, että se oli syy, miksi oli niin. Muutama niitä kuitenkin. Ja se tähtikirkkaiden öitten määrä vuodessa on ihan tavaton, että yli 300 pitkälti. Se on epätavallista, että ei ole kirkasta. Kai sanoi, että ei muista nyt taas, että koskaan oli sun viime kertaa, että ei pysty havaitsemaan. Siitä oli aikaa. Täysin eri kuin sua. Ja silloinkin
ainoastaan tietyn tyyppiset pilvet voi ehkäistä se. Täytyy olla tosi korkeita sirruspilvejä, että semmoiset tyypilliset kumuluspilvet jää alapuolelle. Ja oli todella ystävällinen ja tehokas palvelusyö, eli tämä Kai oli ystävällinen, hyvä englanti, tiesi asiastaan, varsinkin kuvauspuolesta. Kuvauspuolessa oli ihan guru. Visuaali, myönsi suoraan, että ei ole visuaalimies, ei oikeastaan ikinä katsellut visuaalisesti. Hän oli kuitenkin okulaari. Oli okulaari. Vieraita varten. Täysin vieraita varten. Sanoi myös näistä Dobsoneista, että ne on kuriositeettina siellä, että niin. Hänen keskiveto-asiakas tulee aina kuvaa. Saksalaisia tähtikuvaajia. Siellä oli käynyt kaikki nämä kaikkein kuuluisimmat saksalaiset tähtikuvaajat, oli vierailussa. Miinuksien puolella on se matka, joka on pikkusen hankala. Yhdellä vaihdolla pääsee parhaimmillaan, kahdella vaihdolla pääsee vielä kätevämmin, mutta sitten tulee tietysti niitä vaihtoja. Et ei ole kallis matka, mutta on hankala matka. Jos matkasta mietin, että todennäköisesti pääseekö niin Saksan kautta esimerkiksi? Markus meni Lontoon kautta. Niillä oli yksi lasku Lontoossa ja takaisin mennessä oli Madridissa yksi lasku. Ja sitten Saksasta lentäisi. Sekin voi olla saattelee, että saksalaiset on eniten matkailijat tuollessaan. No se ainoa itse suora halpa lento sinne olisi Stanstedistä Norwegianille. Että se on ehkä seuraavaksi, jos mennään. Me vähän puhuttiin Markuksen kanssa, pitäisikö mennä keväällä uudestaan kokeilemaan, että mikä se kalimman vaikutus oikeasti oli, jos päästään ilman sitä kokeilemaan. Että saa nähdä nyt, mitä tehdään sen suhteen. Myöskin heitettiin ajatus ilmaan, että pitäisi ehkä uskin paikka testata vielä, ja sitten kävi ilmi, että Namibia olisi aika hyvä paikka. Siellä on tämmöinen Tivoli-niminen tähtifarmi. Se on paikallinen farmi, jossa on lampaita ja muita, ja siellä on sitten 25-tuumainen kaukoputki ja monta pienempää kaukoputkea, ja maksaa saman verran about kuin toilla palma. Lento on toki paljon pitempi, mutta maksaa vain 600 plus, pikkusen yli 600 euroa. Mutta on mennään varmasti tuli niiden kohteiden arvosta sitten taas. Sieltä näkyy sitä hyvin kaikki etäinen kohteet. Tuoltahan niin Omega Centauri näkyy juuri ja juuri, että sen alemmas ei pääse. Namibiasta näkyy ihan kaikki eteläistä. Ja siellä tosiaan, se on 1700 metrin korkeudessa Tivoli. Vähän esitettiin myös semmoinen ajatus, jos mentäisikin sinne toukokuussa. Saa nähdä, mitä tulee tapahtumaan. Kalimani tietysti se miinus, ehkä suurin miinus, olisi pitänyt pistää se ensimmäisenä lihavoituna kapiteelilla. Eli vaikuttaa olevan iso ongelma kyllä ajoittain. Varsinkin jos menet sinne vaan muutamaksi yöksi, niin toki se harmittaa, jos ei sitten pysty kunnolla havaitsemaan Saharan takia. Sitten paikallinen byrokratia oli kuulemma iso ongelma siellä. Me nyt ei tietysti nähty sitä, mutta Kai sanoi, että hirvittävän vaikea ostaa tontteja, hirvittävän vaikea rakentaa mitään. Se kestää vuosia ja vuosia ennen kuin saat rakennusluvat. Että se 1500 metrin havaintopaikka niin oli nyt siinä tilassa, että rakennuslupaa niille mökeille on haettu, mutta se on nyt kestänyt jo vuoden se käsittely. Ja sitten Markuksen mukaan etenkin niin havaintolaitteissa oli toimisen varaa. Mun mielestä ne oli aika täydellisiä, mutta siinä nyt näkyy sitä meidän pieni ero. Markus on perfektionisti ja minä en. Tai vertaisiko se siihen hintaan, että hän maksoi? Tai omiinsa, veikkaisin, omiin tuotoksiin. Mutta joo, semmoinen reissu. Onko mitään kysyttävää? Lisää seuraa sitten varmaan taas tulevaisuudessa. Projekti on jatkuu edelleen. Ennen kuin sausta kuullaan. Se on Kain kuva. Sanoppa siitä Aposta, kun se suurin erotuskyky tulee suurin piirtein sillä suurella, että se on apertuuri millimetreissä 175, niin semmoinen subjektiivinen kokemus siitä, että oliko se suurin piirtein yhtä tarkka se kuva, mitä se silmällä näet tuossa edessä. Reilusti isompi piti olla. Se, me tosiaan mitattiin, kun sadasta lähdettiin yleensä ja sitten mentiin sinne 800 asti, 800 oli suurin mitä käytettiin, niin kaikkein paras oli yleensä 500 kieppeillä. Et sanoisin, että tuplasti se apertuuri. Että se kuulukaan tuommoisista suurennuksista ja suhteellisuudesta. Joo, se niin kuin parani myös 800 asti, että yleensä saatiin paras kuva 800, mutta siinä ei näkynyt enää mitään. Se oli vain isompi, niin sitä oli luvampi katsoa. Mutta niin kaikki yksityiskohdat yleensä näkyy 500 kieppeillä. Että sitten ei tullut mitään uutta enää näkyy. Mutta jos on yllättävän suuri. Ja mä uskon, että siinä on ero siinä, että onko sä kokenut havaitsija vai et. Kokeneet tarvii enemmän suurennusta, koska ne saa enemmän irti siitä kuvasta. Joo, siis toi kysymys ei tarkkaan ollutkaan se, vaan siis se, että siis se kuva, minkä sä näet,
niin onko se sun silmällä ihan yhtä terävä siinä, kuin mitä, jos sä katot vaikka tuota tietokoneen pintaa? Niin joo, joo. Se on kyllä hankala sana. Joo. Et eihän se niinku valokuva terävä ole. Joo, siis niinku yksityiskohtien erottamiseen totta kai se isompi suurennus on totta kai parempi. Joo, no siinäkin on kyllä se raja sitten tulee, että et saa enää, niin kun siitä ei vaan enää löydy mitään niissä yksityiskohtia. Värithän sä erotat paremmin, kun ne on isoja läpi. Värit erottuu, jos se lankee useamman reseptorin alueelle, joo, se on ihan selkeä juttu. Mutta sitten tämän akulaaria, niin oliko niinku syvän taivaan havaitsemista niinku sellainen kirkkaasti paras? Me sitä Morpheusta nyt kyllä liputetaan ihan täysin. Niin, se, niinku, se oli kyllä hyvä. Joo. Se oli riittävän iso, siinä on muistaakseni 65 asteen näkökenttä. Onko se isompi? Noissa nagleissa on 75 ja 80. Se oli pienempi kuin niissä. Siinä näkyy, siinä Morpheuksessa näkyy reunat. Sä et joudu oikeasti kurkkaa. Joo, se on totta. Se on tosi mukava. Joo. Joo, ja sitten se, mikä Morpheuksessa on ylivoimasta, oli se, että se kuva on ihan tasalaatuinen koko sen kuva-alueella. Että tuossa nagleissahan se muuttuu se mittasuhde. Keskellä on eri mittasuhde kuin laidoilla. Se on semmoinen juttu, että yleensä ihmiset ignoroi sen faktan, koska ne haluaa sen kokemuksen, että ne leijuu siellä kuvassa. Että ne ei näe niitä reunoja, että ne on siellä avaruudessa itse. Ne ignoroi sen. Mutta jos sä piirrät naglerilla, niin siitä ei tule tarkkaa sitä piirrosta. Jos sä mittaa kahden tähden etäisyyden keskellä piirroksessa ja sitten laidoilla, se on eri, vaikka tähtien etäisyys olisi sama. Siinä on tosiaan semmoinen kuvavirhe olemassa. Joka on nimenomaan sen takia, että se kuvakenttä on niin laaja. Ja no, se Morpheus asfäärinen. Eiköhän joo. Itselläni on se 4,5 ollut lähinnä planeetta käytössä. 12,5 oli se, mitä me käytettiin kaikkein eniten Morpheusta. Niitä oli kyllä koko sarja oli. 76 astetta se laitetaan kuvakenttä. Ai se on niinkin iso. Okay. Ja se on hämmästävä, että on saanut se tosiaan sillä, että siinä näkyy ne reunat. Se oli sen takia nimenomaan naakseria paljon kivempi. Onko se oikeasti, miten se suhtautuu Hyperioniin ja Morpheuksen välinen ero? Hyperionia meillä ei ollutkaan. Se on aika hyvä. Mä oon usein aika tyytyväinen. Ei ole tuosta Hyperionia. On kahdella kyllä, mutta ei ole kyllä Hyperionia. Mä oon sitä. Se on Morpheuksen ihan hyvä. 76 astetta on tullut Morpheuksen. Joo, se on yllättävän iso. Se on vissiin sitten se, että Nahvirissa on vielä kuitenkin 10 enemmän, niin se tekee sen reunan häviämistä. Mutta joo, kyllä, jos pitää ostaa nyt okulaaren, lähtisin melkein siitä liikkeelle. Ja se on sitten, että se on hyvin edukas verrattuna. Niin, Naakkelemassa maksaa se brändi. Niin maksaa, ja sitten se paino on myös tosi ongelmallinen. Että jos on esimerkiksi, niin Naakkeli painaa niin joo. Vaatii vasapaino. Joutuu tasapainottaa putkeen pahimmillaan. Niin, se on 2 kiloa, 2 kiloa painaa. 2 kiloa? Yksi noin lähemmäksi vaan. Siinä on kilohinta halpa. Niin, kyllä. Ne tiet siellä, ainakin joku tie olisi ollut, missä ei ole kaiteita, mutta on yleisesti ottaen siellä serpettiinellä, niin missä määrin siellä on kaiteita. Hyvin on kaiteita, niillä pääteillä on tosi hyvin. Et sekin, mikä meni sitä kalderasta, niin ei tainnut olla yhtään semmoista serpettiinimutkaa, missä ei olisi kaiteita. Rantanarjalla kerran kyllä tuli siihen tulokseen, että mä käännyt tätä tietä takaisin, kun ei mahtunut kattaan torinakka ja oli useamman 100 metrin tiputusta ja muija oli aivan kauhuissaan. Joo. Ei siinä ollut oikein vaihtoehtoja. Kyllä meilläkin kävi semmoinen, GPS vei semmoiselle pikkuteille, oltiin menossa semmoiselle merivesialtaille, kun siellä ei rantoja, niin sitten sieltä tuli semmoiselle merivesialtaille, että ne on betonilla tehnyt semmoiseen altaan, johon tulee merivesi kyllä ja siellä on kaloja ja kaikkea. Oltiin semmoiselle matkalla siellä Porttodella Kruutsin lähellä ja GPS vei jotenkin pikkutielle ja se tie niin muuttui koko ajan pienemmäksi, ei mitään kaiteita. Sitten yhdessä vaiheessa oli niin semmoinen 500 metrin pätkä, missä mentiin niin 40 astetta kalliossa, mutta sillä niin mä totesin, että takaisin ei ole menoa, ei tämä vedä, tämä auto ei jaksa vetää takaisin. Ja sitten niin jouttiin matelleen sillä lailla, Katri huutaa vieressä, manellaan sillä lailla, alhaalla näkyy niin semmoinen mereen pudotus, niin kuin sen 500 metrin päässä, ei mitään kaidetta. Ei noin kannata navigoida, ei luottaa, vaan luotin Google Mapsiin Teneriffalla, niin tuolla Aquamansa luona, en mä nytkään päätietä, vaan että tästä on suurempi reitti, kyseen on vastannut, ja 35 astetta vähintään oli se jyrkky, siellä oli turbokone siinä, että mä sanoin huijalle, että jos tämä sammuu tämä moottori, niin me ei tästä liikkeelle enää päästä. Mä totesin tuolla, että niin nyrkkisääntönä voi pitää sitä, että jos keskiviö häviää, käänny takaisin. Silloin on liian pienellä tiellä. Tämä on vaikka moottoripyörä, se on kato paljon kapeampi. Ja vetää ylös. Joo. Ja otin emän kanssa, tehtiin Teneriffa asiassa, lähdettiin meneestä Serpettiiniin.
No mä... Se vähän kirjo takaa, kun tuli kuorma, ei siis linjalta vastaa yhtään isosti sieltä kuoren takaa. Ja sit just mahtui tuittaamaan kaiteen siinä välissä, oli 300-500 metriä pudotusta. Mä kuittasin, että tosta mahtuu. Siellä, siellä tosiaan just, jos ajattelee tuolla Teneriffan tai La Palman näillä niin syherrä teillä siellä, ja siellä se, se vieressä, kuljettajan vieressä istuva todellakin istui sinne pelkääjän paikalla. Joo, muus oli takana. Kauhukahva todellakin on kauhukahva. Sitten otin hotelli ja luettiin sit oppasta, kuultiin sen reissun jälkeen aivan uusi. Sitten se luki, että moottoripyöräilijä, tämä reitti on sitten erittäin kokeneelle ajajalle. Ja ne varmaan tarkoitti sitä. Joo. Ei ollut erittäin kokeneelle. Sen jälkeen kyllä. Taakse. Jotain omia taitoja. Mutta suosittelen kyllä saata, että jos teette reissuja, niin kannattaa miettiä olla palvelua. Kaikista kuitenkin saa mukaan. Lassi Jaanus on hieno paikka. Siellä on 100 metriä merenrantaa suoraan alaspäin. Se on sellainen jyrkänteen reunalla. Joo. Jos se tatsapalvelu on siinä rannassa. No, kiitoksia mielenkiinnosta.